Kato. Nosta kyytiin vaan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aika hyvin. Onko jo painoa? No siltä se näyttikin. Joutuu nyt oikeesti nostaa. Oho, eikö se tässä? Kala. Näin se kestääkin, kun ne ottaa pois. No, äskeläiset vähän vähemmän. Ei tommosia 2 kalasta. Ei näitä pystyy siirrottamaan kaikki. No niin. Eikö toskin ole yksi? 2 on. Näytäs nyt Viivi, millaisen nostetaan se kala laskemalla ylös sieltä. Sä et sitten näytä tätä muille. En näytä muille. Ainoastaan kaikille. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nyt on taas aika. Lähti 2. Semmosta. Viivi ja silakkalitka.